Sitten se kato se vaihde ei kääntynyt sit sinne Sturan kannalta sinne jos lähtis on raivalla. Niin sitten rupesin sitä siihen tiiäksä sotkeen ja sitten kun siinä oli ihmisiä, jotka niinku tulossa kyytiin, niin sitten tuli niinku kyselee siihen samalla kun mä sitä vaihdetta ruppasin. Sitten tuli tää vanhempi rouvakin tuli siihen vähän niinku valittaa, että hän ei kuule noita kuulustuksia liian kovalla. Liian hiljaisen, pitäis saada kovemmalla. Siinä oli kyllä hyvä sellainen, se tarkoitti ihan parhain luomia. Sai sen niinku pikkusen paineen siihen päälle. Joo, siis on tavallaan niinku... Mut ihan kivojahan ne on välillä on niinku semmoista vähän, ettei aina vaan ihan samaa. Joo, siis mä oon oppinut kyllä jotenkin nauttia tästä actionipalvelusta tällaista. Jos aikaisemmin sanoo, että pääset vaan ne aukan oikeesti. Kohdistetaan ne niinku meininkiä. Siitä se tulee niinku loogikuulutus ja sitten ne neuvot tulee kuulutuksessa. Kähtää vaan käsiin. Sota sitä ja kaikkea mahdollista. Kaikki tulee samaan. Yhden asian samaan. Taas niinku jotenkin selvitä kaikista. Kiva pääsee välillä niinku sillä tavallaan haastaa itseään, koska vaivallisten paikasta takana on. Tai jotenkin tavallaan alustaa, koska se kuitenkin perässä aika pitkälle. Niin se sanoi se yksi ajo-opettajakin silloin, että hän on eniten liekeissä silloin, kun alkaa jotain tapahtua. Niin sitten hän niinku nauttii koko ajan pitkään. Mutta jos joka päivä olisi tällainen, niin sitten ei olisi. Sitten ei olisi ollut Ei. Mutta jos jokainen päivä vaan tekisi jotain toista tämmöinen, niin sitten vaikka täällä olisi vähän isompi puskipula, mitä täällä on. Kyllä tässä ehkä siltäkin. Mä muistelisin Pertsa ajoa kanssa. Joskus sanoin, että täällä periaatteessa kuulemma voisi omalla noin lämmitä
oli joku laittu sinne ryhmään kuvan siitä Mäkelän kautta, niin sinne Mäkelän reitin uimahallille päin periaatteessa. Niin sinne tulee joku reitti sitten ilmasta. Niin, se on 13. Joo. 13? Joo. Okei. Sieltä menee niin. Olisin päätetty sitten Pasilassa olisi vissiin se siinä hotelli edessä, missä toi kakkonen siinä vai 7 kesällä. Okei. Siinä on tasapäinen vasemmalla. Poikkeussuhde. Joo. Länsipuolella. Ei mitään semmoista. Se meni siihen niin tavallaan sen kotikeskuksen läpi. Tulisi sen Pasilasta taas suoraan ja sitten menee sinne Nikolastaan Kärkinen. Se on sitten niinku Soppasaalta. Ykkönen linja tavallaan. Ja sitten kun sä pääset Pasilasta, niin Ei oo pitkä. tai kun se on kiinni, kun se on kalastamassa ja sitten siitä vaan kun se on kiinnostaa sitten loppuun Toivottavasti ei ole pelkästään sitä siitä, mitä se on. tai sitä on kaavoiteltu mekuja. Siinä jos vaihtopaikka, se on Okei. mennäs niin aina yksi pysäkki metrolla Kalasetumaan ja vaihtaisi niin siinä. Niin. Jos siinä olisi ollut pakko talvella siinä. Tai se Pasilan asemalla tai jossain. Päästäis laittaa niin 2 ja 7 yksin tai sit siihen. Niin. Se on kyllä kiva, kun tulee lisää näitä linjoja, niin sitten ei tietenkään uusille kuskeille se ei välttämättä ole niin kiva. Niin. Mut se on kiva, kun tulee, niin sitten vaihtaa. Joo. Pikaratikkokin on ollut esillä ja se on ollut niin tavallaan uuden ja hienon ja eri reittejä, että sitä on niin jaksanut. No mä sitä Mattaa just sieltä viikkokin. Mä oon mennyt 3 päivää huomioon, mitä mä oon pisimmillään ollut. Niin sit on kiva tulla tässä tänne, jos vetää jotain tuskaisia tai koska jollain nivelillä. Sitä kerkee vähän aina ikävä. niin, ai sulla tulee pikaratikkaa ikävä täällä. Eikö toisinpäin? Toisinpäin sitä ikävä. Sitä ei tule ikävä. Ei sitä kyllä ikävä. Se käy vähän tylsäksi, varsinkin kun siellä on 4 päiviä. Niin. Päiviä, että siellä just se iso numero. Mielestäni sen, että siinä ei ole mitään muita vaihtopaikkoja. Esimerkiksi Hitistä tarkoittaa. Niin, aivan. Ainoa kanssa. Niin, Sama. joo, koko pätkä tavallaan niin kuin sinne ja takaisin, mikä on. Mitä se on? Melkein pari tuntia. Pitkä on. Pitkä tuuleama. Se on vähän huono, kun siinä on 3 rupeamaan tällä hetkellä. Jos sulla on työpäivä, niin sit se työpäivä on 7 tuntia. Sitten jos on 4 pätkää, niin sit se on 10 tuntia. Se on kyllä liian pitkä. Sitten se on tosi tarvis saada johonkin sinne väliin joku vaihtopaikka tai joku jos alkaa tai loppuu Indiksesta. Sitten voisi olla, että se on jossain teidän maissa tai jossain. Ei olisi niin tavallaan semmosia pätkiä, että sä oot vaikka Indiksestä 5. Linja 4, koevaunu. Otatko yhteyttä Lokkiin? Linja 4, koevaunu. Ota yhteyttä Lokkiin. Oltiin linja 8 niin tänne. Mä rupesin kuulostamaan sitä ei oikein hirveästi pitäisi lopettaa. Kyllä sinne rupeaa vähän Joo. varsinkin noin töölöläiset Onhan se silleen, että siitä on tuolla HSL missä on aika
pysäkeillä. Niin. Niin. Itekin kun täytyy tunnustaa, että hyvin harvoin, niin kuin, jos ei työpäivä oteta lukua, että miten menee töihin, niin mä en oikeastaan niin katso silleen, että miten noit menee niin useasti, että sen kun menee pysäkillä vaan. Ja Lasu Malmilla. Niin lähijunat menee yli joku ehkä 5-6 minuutin välein täytyy. Se on niinku ihan sama katsoa, milloin tulee. Sit jos sä tähtäät johonkin, niin se menee just naamaan edestä. Sit sä se on alkanut kato jotain kausia. Niissä on kyllä hyvät noin siirtymäajat, että kyllä julkisellehan ne on laskettu. Kyllä välillä aina sellaiset merkkiäskäyvät, välillä niin se oikeasti pikkuinen vaan jos ei ihan saman tien tuu metroa. Onko sä ottanut kauppipyöräkoodin? Joo, kertaa. Se saftipuolta tossa. Ei ole kelle. Ehkä mun soikilla laskettu sitä päivää, kun olisi voinut tulla itsekseenkin. Mulla olisi joku 5 pyörällä. Just sinne itsekseen. Sitten ne vuorot aamulla ja paljon aikaisemmin. Niin täällä. Ei vielä lähteä. Jos keli on ollut tämmönen, niin kyllä se kesällä pitää hyödyntää, koska siis se on koko kaupungin milloin tästä ei pääse itäkäs, koska se on oikeastaan kuitenkaan. Se on käytössä 1 bussi, 2-4 välillä. Semmoinen varoitus, se alkaa 3. Silloin sieltä ei voisi mitenkään pääse mitenkään. Siihen tulee kaupunki varoitus. Viime vuonna mulla kävi kerran silleen, se taksihan piti tilata, oliko se 3 mennessä vai? Joo. Niin se unohtui mulla tilata seuraava päivä taksi niitä ajoissa. Mä soitin joskus 5 tai 6, en enää saanut kyytiä sitä. Koskelahallille. Joo. Niin mä vetäsin sit sille stadipyörällä sen 28 minuuttia. Vähän ihan pikkasen vajaa niin 30 minuuttia. Joo. Sain höykyssä kääntyä, vaikka ei ollut tuttu reitti sitten. Joo. Ei se loppupeleissä maanalla jos Kyllä siinä on sen verran, että mä uudestaan sitä otan. joo, niin mä rupesin miettimään just, että ollaan miettinyt viikkeenä
päättymiset Kaiparissa oli aika hyvin. Niin, joo, totta sekin oli. Mä tulin itse asiassa saleen just takaisin omalta avautsilokkoon. Joo. Kolmas vai neljäs päivä. Okei, niin sulla on koko toukokuu. Koko toukokuu, joo. Siis päivä alkaa. Mistä se näkee niin tarkkaan sen? Näkeekö se? On se sulle on varmaan tullut oma ryhmä, niin se on siellä. Se pystyy katsomaan tietokoneelta. Oli mun mielestä vitosryhmää. Joo, ainakin tuo Hakaniemen taukko, siinä se jumppakoneen pakoneen vieressä, kun on semmoinen valollettu kaappi. Ja siinä on teipattu noin oma ryhmä niinku ajat jokaiselle ryhmälle, niin seuraavalle 4 vuodelle, kun se on lomakkaan. Ja onko se silleen niinku kiinteä sitten? Mietin vaan Se on kiinteä jo periaatteessa sillä jotain. Et mulla on varmasti silloin. Jos on se vitosryhmä, niin se on seuraavat 4 vuotta sen mukaan aikat. Joo, et mulla on sit tänä vuonna niinku heinäkuu, ensi vuonna elokuu, sitten syyskuu. Sitten toukokuu. Toi oli tosi kiva, että se kiertää tuolla. Joo, mä käyn tykkäis siitä, että jos se pitäisi hakea ja aina, niin sitten se olisi samalla tavalla kuin aikuinen vanhemmuusjärjestys, että ne pääsee kuulun lisäisi päättää, kukaan niin vasta aloittanut joku saada itse syyskuussa. Joskus toukokuussa lomattu, tuo kierto on kyllä kiva. Ja jos silleen kyllä oikeasti edes väliin, musta on kiva, jos on toukokuussa tai syyskuussa, niin sitten pääsee jonnekin ulkomaille kohtuuhintaan ja sit voi olla kesän tylsitään ja ensi vuonna kesästä. Kyllä, ensi vuonna sulla on sit kesäkuu, mikä on varmasti paras tässä tulossa. Joo. Koska se kesäkuussa oli ainakin viime vuonna, jos mä oikein muistan, niin oli niin, että silloin oli ne kaikkein tukalimmat päivät, oli niin hirveän kuuma. Ja sit jos sattui nivelmale ja ilmastointia vaikka pelannut, niin se oli kyllä aika Joo. aito. Paavalille mennään ensiksi. Joo. Onks mä niinku blokannut tosta on nurkka tavallaan uutta. Toi tuosta oli näin asia. Eikö jos kysyt varmaan pääsee. Mä sitä en vois käydä. Niin pomppaaks kiskoa, tai toi ei ole yli siitä. Varmaan niinku, jos ajaa liian lujaa. Niin. Se jotenkin niinku, se näyttäisi jotain siitä tavallaan oikein pomppaita. Niin pääseekö siitä ajaa ollenkaan? Niin kuin kaikissa noissa muissa on kuitenkin semmonen lovi. Joo. Lovi, mutta toinen jotenkin näyttää niin siitä, että se on laitettu kiskot, niin että siitä ei pääsisi. Mä oon tossa niinku, tosta nähnyt jonkun menevän viime kesänä. Joo. Mä luulen kyllä, että kysit niinku pääsee, mutta en oo ikinä itse ajanut. Joo, en mäkään osaa pitää tätä Jesse sukuisen sitä koffia ja se saattaa sulla tietoa. Menee päivän lukemaan, kun juo koffia. Se on kyllä se, mä juttelin sen kanssa teollisuuskaupassa, että se on tykännyt ajaa sitä. Siellä on varmaan hyvä meininki silleen, että Joo. ihmiset on iloisia. Joo, ei sinne kyllä varmaan kukaan silleen niin kiukkuisen. Tää on näytä lapsekasta. Hyvin toimii. Tuossa on 2 laitetta, mitkä se on tuo seuraava se, mikä voi olla. Päästä puolesta valmiiksi. Mä en osaa tätä hyvää suoria. Oli nopea valvonta.
Jani päästänyt sitä. Ei ole päästä. Ei ollut päästänyt, joo. Ei se ole kyllä se raatikaan ajokorttiikaan tai Saa omilla avaimilla saa mennä. no niin. Kesän muodossa. Joo, siinä on. Istuu kyllä näitä ammattilaisia kesällä. Kyllä siinä hyvä mieli tulee. Tulee kiitos. Ja sitä voi kuitenkin ihan liikaa, tiedätkö? Ei tule. Niitäkin tuntuu siis kesällä iloisempi. Ei tämmöiset aikana tuntuu niin harvemmin tulee kiinnostakin. Tää se on vähän alempana tuo valo. Joo, tää on sama tossa toisella. Siis on tullut viesti 12.19. Raitioliikenne on tältä päivältä perustunut. Toistaiseksi on kaikki työpäivä se oman näköisyydestä. Sitä aloittaa sitten normaalista. Joo, niin Epäräisiä vapaita henkilöitä. Joo. Sitten katsotaan liikettyä opiskelua. Mä luulen, että kun me päästään hallille, niin tulee ilmoitus, että nyt voi lähteä. Viimeistään sitten. Mielenkiintoista nähdä. Sä pääsit varmaan kotiin kyllä, kun sua ennen rauhoittaa. Mulla on vielä jotain mieltä. Niin sinne 15.50. Joo. Joo, no tässä on kuitenkin 3 tuntia. Ihan sen näköinen, että ei voi olla kyllä. Niin jo. Niin päällä. Ei pääse, tällä ei pääse takaisin koskaan. Niin pääsit pitkään aikaa. No se jotenkin lentää kelloa vielä puhelimella. Ei mun niin kun se katsoo, se varmaan katsoo siitä listasta toi kuva, että milloin seuraava ratikka tulee. Siellä lukee 12.54. Se on aika paljon myöhässä, on 3 minuuttia myöhässä. Puolen tunnin päästä katsoa, että tässä on mennyt aika moni muukin ohi. Se sovelluksessa on fiksu. Joo, se on joku samanlainen systeemi, niin saisi nyt oikein olla. Niin tossa taulun myös. Niin, noihan on noita niinku digitaalisia aika monessa paikassa. Tossa ei varmaan ole. Niin on, niin mä rupean kyllä olemaan. Mä vaihdan aika paljon niitä semmosia vanhempaa. Jos on kyllä harmillinen juttu, jos odotat sporaa pari tuntia. Joo, se on se ehkä tuollaisissa paikoissa, että se just joku Jätkäsaari. Siis ei oikeesti juuri kulje mikään muu, että se vaikka jotain lastenrantaa, että lähtee työntää tällaisessa sinne Ruohiksen metroasemalla tai jotenkin. Ei, kyllä. Se kyllä jotenkin ymmärtää.
Seiskalla. Siellä ei... Niin se oli just siinä, kun se reitti tavallaan kallioita. Se Rakuuta ja... Mä en muista enää miten se reitti tarkoittaa. Menikö se Sturenkadun kautta tai sun mennä? Joo, Sturenkadun kautta. Se oli kääntä tosta. Heti jo kerran sen tossa. Ja just siitä meni vaan sinne ensilinjalla. Ei kyllä. Niin se meni tavallaan yksi reitti niin kallion läpi. Joo. Niin jos ensilinja oli kiva kyllä. Joo, siinä on kyllä se kanssa. Se on ollut kolme vartijana tuo piirivartijana, niin se kuntatalo, mikä siinä on se Kusetin vieressä, niin monta vuotta kuin piiriin. Ja vielä yökierroksella siellä. Ja se oli semmoinen iso flyygi, semmoinen tosi kallis flyygi oli sisällä, mitä mä soittelin sitä yöllä, kun se kierros oli joku 45 minuuttia sitten. Joo. Soittelin vaan tuntia sitä kierrosta. Joo. Ihmiset ihmetteli, että mistä pian soittaa. Joo, siinä olikin niin joku massiivinen ääni, se kaiuu siellä isossa TT-saarassa. Jos joku siitä ihan läheltä käy, niin saa katsoa hyvästä. Joo. Tajutaan vuodet vielä mennä pois. Oliko sun nuotit mukana vai ei? Osaa soittaa sinne lähinnä piiputteluun. Niin aivan. Se taas on lämmöllinen makuus, se voisi Mieti sitä raukkaa mummoa, joka siellä herää kolta aikaa yöllä. Vartija hakkaa siellä. Nyt se on sit Koskela halli. Joo, siellä voisi niin sen sisällä. Joo. Niin kysyin, että mennäänkö mitä paikkaa. Soittaa itse asiassa nyt jo. Se on vähän viimeinen. Joo, voisi pilotella. Tää on kiva kohta, mutta taas pääsee aika nopea viittäkin. Onko siellä muut päässyt jo ajamaan?